Vittu, tuolla on joku sadekuuro. Mut ajettaa nyt eka tankille ja katsotaan, että mikä keli. Vittu, on kyllä kunnon kuurosade toi. Mitä Saisko tässä samalla katsottu sadetutka? Ilomantsi. Vittu, ei näy kyllä pilveä tuossa. Mut oikeesti taivaalla kyllä näkyy. Oho, kuvan kaappas tuli. No ei se mitään. Otetaanhan tosta pikku siivu pitkästä aikaa. Ai että. Ai vittu kun on jees. Testataan tämmösiä mikrofoneja, kun on aika tylsä katsoa pelkkää tämmöstä niinku soraatien pommitusta, tai no pommitusta ajettaa vittu rajoitusten mukaan, niin jos siinä ei oo mitään audioa muuta kuin tuulen suhina, niin jos tällä sais niinku vähän jäppäiltyä tänne niinku samalla. Ois jotakin niinku kuunneltavaa ja katsottavaa. Tästä vois kyllä nyt vähän katsoa, että minne pitää ajaa. Joo, vielä vaan suora. Pitäisikö vähän painaa kaasua, ihan kuin ois vesipisara tullut. Ja saatto tullakin. Pientä luisua. Nice. Joo. Tuossa äsken kaupan pihassa niin joku iso gessu oli, ruotsalainen kaiffari. Helsingborista kotoisin, eli eikö se tuu vähän niinku Etelä-Ruotsiin, ja oli sieltä ajanut pohjoiseen ja en muista mistä kohin Suomeen ja oli sieltä tulossa alaspäin. Vittu, linja-autopysäkki oli. Joo. Oli tulossa sieltä alaspäin. Punkaharjulle oli menossa. Kyseli, että onko hyvä tie siellä. Sanoin, että onhan se. Oon käynyt pari kertaa jo tänä vuonna. Hirvitor. Joo. Voi rähämä. Joo. No. Saattaa ajattaa takaisin, mutta ajattaa suurella todennäköisyydellä. Onkos mulla kaikki räppänät kiinni, kun ettei tuu. Vittu, tähän tulee niinku ihan maahan asti tää vesi. No nyt on kyllä navigaattori pysähtynyt. Se on varmaan tänne. Joo.
Toi lakittaa kyllä nyt. Joo. On se nyt pyörä. Tulla aika paljon näitä. Ei saa. Joo. Oh no. Sitten tehdään joku nyt. Ei. Toi mä. Tässä on ollut tähän. Ei, mä tän päästä. Hei, katse. Vittu miten hyvän näköinen baana. Jos se on tämä. Joo. Kyllä se oli tää. Hehe. Hui saatana miten liuks. Vähän semmonen kosten tuntunen tää pohja. Ja näköinen. Joo. Tästä kun mä... Tässä ei ole mönkiällä ajettu. Ihan selvästi. Kun aivan taimia olen, niin kaikki ok. Ja jos on, niin minä väistän. Okei. Pientä pusikkoa. Joo. Vähän sen näköinen, että saattais vadelmia olla, mutta eipä ollut. Ok. Vettä. Ai saatana. Onpa kivaa, kun vähän satoo vettä laseille, niin ei oo enää HD-näkyvyys. Tonnehan se pitäis lähteä. On siinä varmaan herkä. Jossain vuoden ajassa saattais olla. Juu. Hehe. Ja vähän kaasua. Nyt pitää kyllä niinku heittää vehket seisi. Pilssivesi. Joo. Wow, wow, wow. Aika jees. Just hyvä pito. Puunurin. Vähän kaasua. Nice. Sehän se taas onkin, kun täällä tulee joku pihkatappi vastaan, niin ei auta kuin pienempänä väistää pöpelikkön perkeleen. Joo. Pitäisköhän vähän himmailla. Nyt jos ois toi ruimeisseli hököllä, niin pikkusen säätäsin kyllä iskareita. Tekis mieli vähän niinku vähän säättää. Et sais edes jotain niinku häpeeninkiä tähän.
Vai toitasko noihin koske, kun toimii niin saatana hyvin. Missä se oli tässä? Nää on hyviä tämmöset heinikkopätkät, kun täällä se saa aina yllättää tuolta heinän seasta. Ui saatan. Semmonen kaikista paras on semmonen 45 asteen kulmassa oleva puu. Se on niinku, se on ihan ykkönen. Oh no. Oi. Jaahas, mites tästä tosta? Vanhalla mehtäkoneuralla luulisin taas puu hajosi. Joo. Alkaa taas polku menemään niinkun siis hyväksi. Polusta tulee niinku, tuo tulee syynäristä läpi tuo keppi. Ja taas yli. Mulla on semmonen fiilis, että mulla on täällä bro, I know a spot. Mites nää ylitettäis tästä? Otetaanko vähän vauhtia tosta? Ja tosta. Oi. Joo. No, mites se tuolla? No niin. Takas niinku vauhissa. Oi. Kumpikohan suunta pitäis valita? Pääsinköhän mä tuolta sorsa. Piti jättää niinku. Ei vittu, täällähän olisi ihan himo siisti hiekkaranta. Vittu, jätinkö pyörän nyt niinku turha? Taisin jättää. Voi vittu. Vesi on niin matalalla, että tässähän vois ajella tätä rantaa pitkin. Tää on blokattu tää vedenmeno tonne. Jalaka. Ei oo. Taskut kiinni. Joo, ja eiku. Ui saatana. Mites vittu tosta nyt lähet? Oi perse. Oi. Meinaan kaatua. Polkoit. Tästä. Ui vittu, että on tappavia oksia. Boing. Ui saatana. Tommonen risu kun on imelästi kiinni. Niin vittu tulloo läpi kaikesta. Menee romut solommu. Oho. Voi sun vittu. Noniin. Ois muuten hyvä spoori ajaa, mut on puu kaatonut. Hyi vittu mikä. Mä haluan vittu takas tänne. Noinikasti. Mistä täältä pääsee pois?
En oo kyllä kartalla ollenkaan, että mistä mä tulin, mutta sen mä tiedän, että tänne suuntaan pitää. Täällä tullut jossain välin tie vasta väkisi. Ai. Joo. Ui saatana. Onko se tuossa? Saattaa olla. Ui vittu mikä mätäs. Ai toinen. Ja tuosta ojaa yli takas tielle. Nättiä. Oh, vähän ilmaa virtaa kehon läpi. Meinas lämpöinen tulla. Siinä on niin komia suo kuin olla ja voi. Joo. Joo. Vittu, eihän täältä väsy mihinkään. Siinä on kääntöpaikka. Jos mennään niinku viikinkien postipolkkuun. Nyt on hyvän näköinen baana, niin otetaan vähän vauhtia saada alustan tuntumaan. No mihinkä se hävisi se polku nyt? Vissiin tänne. Mut nyt hävisi näkyvyyskin, ei uskalla niin kovasti. No nyt tuli taas ihan hyvän näköistä. Ui vittu, kun on tossa on puu. Tossa on kallio. Tossa on lisää. Mikä toi on? Kivi. Joo. Ja siitä. Pikku Big R. Sinne lähti se. Minnekähän tässä nyt kannattais niinku... Varmaan tätä seurata. Kiviä niin saatanasti. Oho. Joo. Pitää vähän jo keskittyä. Sen näköinen kivikko. Ui saatana. Sen näköinen kivikko on, että... Ui. Joo. Nythän tää alkaa jo niinku... Mulla on semmonen fiilis, että kohta on märkää. Kohta. Ehkä. Ui, perkele. Meinas tehdä jarrut enää, kun painoin etujarru ja apsi hakkas. On apsit päällä eessä vielä. Joo, nyt alkaa näyttää siltä, että kohta kastuu sukat. Okei. Okei. Onne pääsi tuossa kartalla, niin en välttämättä pääse, mutta aina riittää vähän. Ojei. Joo, mä pääsin tonne Mättöreunaan asti. On niin iso puro tuolla Ilmäinen. Pääsi yli eli, voi sanoa, heittää sinä jukeemi. Sinä jukeemi. No miten sen suoritat se on niin helvetin paikka. Tähän tuokin. Tätä on lapset pois, niin nakkan nuri. Niiden takia. Ui. Joo. Ui, nyt oli se puulla. Nyt oli alla tänään puumutella. Nyt on takarinasta asentossa. Double fuck. Ui. Nyt on bokserit perkele niin huonosti jalassa, että nyt pitää pysähtyä niitä fiksaamaan. Mikäs se oli? Ui, sutas vähän se.
Joo, tuolla oli hyvän näköinen silta tuolla vähän matkan päässä. Mä ajattelin, että mä olisin tästä päässyt oikaisemaan siihen, mutta en mä... Ui vittu kanta. En mä päässyt tästä sinne. Entäs nämä kivikot? Joo. Ai. No niin. Joutuu keskittymään tähän ajamiseen. Ei kuin isompi rauta. Täällähän oli jossain kohi se, mistä se meinasi nakata mua äsken. Tosta saatti hyppy. Tulee kyllä äitti ikävä, kun täällä tommoseen kiveen passaatat niinku... Oho, tossa oli se puu. Pässätät niinku lohkon tommoseen kiveen, niin... Itse asiassa tämä tiehän näkyy kartassa, niin kai tähän vois soittaa sitten hinuri, että tulee auttamaan. Kameran suuntauksesta en kyllä tiedä, on varmasti ihan päin vittua, mutta... Eipä se mitään. Päin vittuahan täällä on kaikki muukin. Niin. Nyt ollaan menossa sitä siltaa kohti täällä toisella tiellä, mistä pääsee läpi varmasti. Hui perkele, pitäisköhän vähän niinku ajaa maltilla, kun en oo ikinä ajanut tätä. Ehkä. Onko meillä? On. Kaikki hyvin. Oho. Ei näkynyt tuoreita renkaanjälkiä ainakaan tähän suuntaan, että vois olettaa, että ketään ei oo tulossa vasta. Ai niin, ja nyt on ne ABS-tkin kaikki pois päältä. Oi saatana, että vettää nätisti. Kaikki on hyvin, kunhan ei oo kaatunutta puuta tiellä. Oho, vähän mennään nakella. Nän. Ui vittu, lintu. Joo. Vittu kun on niin korkeet nuo pajuukot, että ei näe mutka yli niinku. Mitä odottaa? Mitä helvettiä? Vähän jännittää ihan. Se on kyllä kivaa. Kuski ihteensäkin jännittää, niin silloin ollaan niinku hyvällä mallilla. Se tultiin nopeasti läpi. Ei varmaan ollut tuolla kaasukädellä merkitystä tohon lopputulokseen. Nyt on joku etäkkä kypärä sisässä. No. Oi hely. Aika lähellä oli, että ei karannut mikrofoni. Oho. Mä kävin äsken tuolla. Tossa näkyy se koivikko. Hei, kato. No katsotaan. Ei katota. Ois voinut kattoo, kun mä oon päässyt sinne.
Mutta tässä oli se veden ylitys. Eipä ollutkaan vielä. Mikäs tuo on? En tiedä. Ei tässä kelkkareitti kyllä kulje. What the fuck? Mut vähän sen näköinen on siinä. Kelkkareitin merkkejä nää. Laavu. Joo, tossa kyllä vois pysähtyä, kunhan on täällä käynyt pyörähtämässä. No. Joo.